Saimaan pallolle ja muuta. Me ei oltaisi ilman äijän edesottamuksia varmaan tässä tilanteessa, niin halutaan lyödä sulle kaulaa tästä meidän kannattajien huivi. Noi. Sekä sitten annetaan vielä tuossa T-paikalla. Tää on meidän kannattajien itse tekemä. Voisit siellä vetää, mihin nyt ikinä lähetään. Niin Tää laulaa, ei se sit sen kummosenkaan ole. Sit mulla on semmonen henkilökohtainen toive, meillä on kato ollaan Nieminen! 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 Jos jostain kaukaa muistasit meitä vaikka valokuvalla, me ollaan tällaisia tarroja teetetty, liimaillaan näitä joka paikkaan ja muuta, niin olisi tosi hienoa, jos lähdet... Barulinin selkää! Vaikka johonkin, liimaat johonkin ja lähetät meille, niin se olisi ihan tosi mahtavaa. Eli ihan mihin vaan? Ihan mihin. Kunhan pääset määrän päähän. Niin, nimenomaan. Tästä tulee aika hyvä juttu vielä. Mulla on myyty jo pari suunnitelmaa. Siinä on myyty sähköpostiosoite siinä yhdessä, niin laita tulemaan. Ja ihan loistava. Niin kuin näet, niin täällä ihmiset tietää, minkälaisen panoksen meidän seura tällä saa. Kyllä. Sehän mulla itselläkin oli tossa oikeastaan tavoitteena silloin, kun se jatkosopimuksen teki, että niin mulla niinku muualle mihinkään liigaseuraan ollut halu edes päästä. Että ainoastaan sitten, että jos tulee se, että KHL, jos tulee, niin että se on ainut sellainen, mihin sitten on niinku kiinnostusta lähteä. Mutta ei niinku, muuten ei ole niinku, en olisi halunnut missään muualla kuin täällä pelata. Ihan huikeeta niinku kannatusta teiltäkin ollut ja varsinkin mua kohtaan. Niin ihan käsittämätön. Ja vielä täytyy kiittää justiinsa siitä, kun tultiin Lahdesta, oliko kolmas pelin putkeen tuli dunkku ja silti olitte tuo meitä vastassa. Ihan käsittämätön. Kiitos. Kustia! Me joka aina! Aina tukena! Ei saipa ylätä! Me koskaan kelta! Me ollaan joka ainoa, aina tukena, ei saipa hylätä, me ei.